Mites viikonloppu meni? Ihanasti. Hautajaiset. Sattuu kauheasti. Otan osa. Taida hakee vähän lisää teetä. Toivottavasti sen ihana kissa ei kuollut. On se niin ottava, inhottava, ällöttävä vaimo. Vaimo kuoli. Yes. Kissan nimi oli Vaimo. Miksi ihmeessä joku nimeä kissansa Vaimoksi? Sen nimi oli Raimo, mutta sillä oli R-vika. Mitäs teetä me oikein juodaan? Tää on Liptonin lepatiaa. T-lepatiaa! Mitä vitun viasana pakasana? Tää on niin vitun Tilaa meidän kanava, ja tulee kotiin kuljetus kuinka reissaa.